Pistet. Kaikki edelliset. Onpa siellä paljon se rentin jätkä spektaamassa. Vieve siinä meidän sementtipolulla, niin messää tosiaan edeltä. Ja me mennään suoraan siis. Suoraan lähdetään iskeen. Ollaanko me valmiita? Ei. Eli nyt mennään siis 5-6 linjaa suoraan. Käppä. Joo, kyllä. Kyllä kaikki muut sieltä torin puolelta, paitsi mä ja Vieve, mennään sementtipolulla. Joo. Olkaa valmiita. Nyt menee. Joo. Ja Jakipoi Hammerilla tulee ISCN takana. Selama leikkumia Allahu Akbar. Bismillah, Al-Rahman, Al-Rahim. Ja mä ja Jaki ollaan ne, jotka lähtee katkoon ja viimeinen kasitieri siinä tilanteessa. Kulta piippuun, check. On. Köyhä kyykky. Yks räjähtävä. It's just a game. Nyt sitä vitu kuperkekaljua, saatana. Odota, vähän se oli kormas. Joo, kyllä. Sitten merkki vielä. Juu, sitten. Mennään täysiä nyt, kun nähtiin, että meni ainakin osa noista tuonne. Mitä helvettiä me läksin säätämään? Eikka oli seikkailemassa. Muistakaa käyttää tätä tiilita, muistakaa miten käytetään. Mä ja mennään kaikki käpille tätä. Kaikki menee käppään tätä menoa. Kaikki menee käppään. Kaikki käppi se on, nyt tehdään se Roger. Joo, kukaan ei lähde katkomaan, mennään kaikki nyt tähän. Sitten mä käytän sua kielen suojan. Tästä tulee läski eteen. Hoidetaan toi partusi vittu. Vittu toi seinä soi mun kuultu. Saatana. Vittu eiköhän tää ollut tässä kuulkaa. Nyt muistakaa, että jätetään hyvät sijainnit T32 ja Tiger 2. Joo, hyvä. Kuinka meni puola noin omasta mielestä? Aha, junaraitolla tuli mua kylkeen. No se on tossa käppi voi. Sitten vaan tuulta vitsi, tää tulee kalliiks niille. No hyvä! Heka pois. Se on kohta käppi voi. Ei! No, ja mun peikkoa takaraivo. Muhun sattuu. Kunhan ei älyä ampua muhun, niin tää on voitettu. Ammuin ohi. Sekunti. Motherfuckers! Did you see that one coming, did you bitches? Aivan komea. Toi oli. Ai. Tarpa vetää käteen tässä välissä. No siihen ei mene kuin se 3 sekuntia, niin... Ei, that's the truth, proto! Katotaan se niitten kokoonpano. Ne on ottanut jo 4 IS-3, mulla on 1 esillä. Ottakaa IS, ne samat IS, mitkä oli äsken sitten. Ja otaks mä Tigerin vai IS? Okei. Okay. Tiikeri 2. Kuitti. Saatana! Tuo 3-2.
samaa todennäköisesti. Otetaan tiikerit viimeisenä, katsotaan mitä siellä näkyy. Siis me yllätettiin noin niin housut kintuissa, että tiedätkö, niiden taku meni ihan vituiksi. Mä veikkaan, että niillä on nyt niinku ihan järjetön pulimiikki tuolla, mitä tapahtui. Vittu, tehdään sama, saatana. Tehdään ihan vitun sama. Miten ne sen kompensoi? Mitenkään. Kyllä, mutta sillä varauksella, että katkaisijat, jos ne menee suoraan raiteilta siitä vaunujen välistä, niin sitten lähetetään mahdollisesti mut ja Jaki takaisin. Mikä se on valintatilanne? Siellä on 4 IS-3, 1 T-32. Tämä on nyt pääsehän mä itsekin kakkoon täältä vielä. Onko se meidän vuoro valita? Molemmilla on sama verran valita. Otetaan vain yksi. Joo, otetaan jäkin samaan aikaan hammeri. Tai mä otan eka hammeri, älä sä valitte. Hei, mä otan skoutti aina, Jaki, valitte hammeri, Jaki hammeri. Säästetään se skoutin riski. Sanokaa, kun tilanne muuttuu. Juu, hetki. Au. Ne otti saman laitin. Hei, tehdäänkö mietin semmoista variaatioa, mä valitsen nyt vaunun, mutta pysytään 5 sekkaa piilossa. Ja sitten mennään samaan. Niin, että kokoonnutaan. Niin, kokoontuminen ja semmonen, että okei, ei näy ainakaan vielä, kun sinne AMX-sattiin alussa radalta spotin, niin ihan hetki pysytään siinä. No mutta kun siitä piilossa radalta näki suoraan, minnepä ne on lähössä. No, se on totta myös. Et kyllä me halutaan kaikki tieto, mitä liikkeestä saadaan. Niillä on ihan sama layout. Kyllä me halutaan se spotti sieltä. Vittu popin paska, vittu motherfuckers. Me pysytään piilossa, kaikki piilossa alussa, kymmenisen, ehkä jopa 15. Voidaanko me edes kerääntyä kasaan? Joo, kasaan mennä, mutta niin hyvin piilossa kuin pysyy, siinä on isot rakennukset. Elikkä tohon B5 kohille. Joo, B5 ja mä ja Kieve, se asema rakennus. B6. Joo. Joo. Kulta piipussa, check. Riko taas nää paskat, ettei ne pääse niitten taa piiloon. Joo. Sitten jäiset hermot hetken aikaa. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Lee Rogers! Täällä on kaikki. Täällä on kaikki kaksi. Kuka sai osumaan? Minä osaan osumaan. Ai saatan. Puskekaa vaan. Joo, jää taakse mua. No, sitten. Nauhata. Kato. No ei mikä, muuta ajettiin. Jaki, sieltä, mennään, jässä tähän Jaki, pitää tätä, lähde tästä puskeen, sulla on heba. Mä menen tosta junaraiteelta välissä. Joo, kyllä. Toi Askani pois.
Menikö polakkien taku vituiksi? Muistakaa täyttää, että ei jäädä siihen junaralle, vaan täyttäkää tätä aloja. Sori. Vittu toi auto on tiellä, saatana. Joo, sieltä viimeinen perimmäisen hevi heittää ympäri. Joo. Se on kaksi kauttia selässä. Joo. Mitä? Parkku tulee. Jaki, joo, okei. Jaki, ota vähän aggressiivisemmin, ja jäädään avakuntoon. Ne puskee nytte. No, ammoräkkihän mulla kosahti heti ekasta osumasta. Tossa taas huomas sen, että kuinka paljon ne saa ylivoimaa, kun oli defensiivisiä. Jep. Nyt on meidän vuoro. Vittu kaduttaa, että vittu olisi pitänyt mennä sillä meidän kaupungin vittustrategialla, se kaduttaa. No, komsii komsaa. Nöyryys kasvaa on häviöiden kautta, mutta se, että ei menetä tahtoa mennä eteenpäin. Vittu. Eli täs. Me aloitamme alaa. Se on kolme Petturia. Ei. Ärränkää jumalat, ei tänään, ei tänään. Pystyy sielun silmin näkemään, miten tää homma menee, vittu. Ei tää syty liekkeihin, vittu. Ekasta kuulosta kattilaa lähtee irti. Ai, ja tippuu vittu, mun päälle ja sytyttää mut liekkeihin. Se fiasko on taakse jäänyt. Mut sen mä kyllä sanon ääneen, tiekko, niin kun, että tää on ensimmäinen virallinen liiga, missä me pelataan niin tiiminä. Et siis, tai jokainen matsihan on vaan niin kuin enemmän eksperiä meille pelina. Et eihän me nyt voida vittu olla niin kuin maailmanmestareita, tosta noin vaan, vaikka me ollaankin hyviä pelaajia. Joo, eikä ole noistakaan ollut muuta kuin niin, no mut se onkin vittu se saatana koko porukka perustettu sen mukaan, että minkälainen sun PR on vittu. Että jos sä kuulut ota sinne saadaan top 10. Ota Tigeri 2 pormestari ja sitten... Koitte. Ja yksi IS3 sinne joku ottaa.
Nussimma perseeseen. Kato, Ismojahan siellä niin vitusti. Sama leijautti tulee kuin äsken. Alhaalta päin. Sitten, joo, ota panttilasääkin. Miten toi, mä en kuullut panttilaa niinku pitkään aikaa, puhuuko se siellä yhtä? Pitkään. Ota panttila muteen pois. Oliko se oikeesti? Niin. No ottaa mikähän tämähän on, että kun ei haakan miestä kuunnella haetaa tää. Kaikkia kuunnella. Hammerzeit. Duplas koutit sopii hyvin meidän defensistrategiaan. Die, motherfucker, die, motherfucker, die. Bum, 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 bum. Ei DPM-nä mikään erikoinen, siinä on hyvä alfa. Hyvä alfa scoutit. Tai sanotaanko näin, että alfa on parempi kuin DPM. Kruusfaba. Meidän tärkein tehtävä on suojella D, 6 ja 7 kikkeliä. Fuck everything else. Big beautiful talk. Pidetään toi kykloppi hymyilemässä. Mikä tosta nyt on se? Hyvä. Voi voi voi. Mitä sanotte jätkät, jos tapettais noin? Ehkäpä. Riippuu siitä tuleeko ne tasapelikin jäädä. It's my way or the sideway. Tänään tapetta. Joo, pidetään lähtökohtaisesti jaki piiput sinne. Että pahvi laatikolla sinä tykkää pistää. Ei vittu. No, sen takia me harjoiteltiin tätä. Sitten se huutaa. Laittio. Sitten lähdetään jakipoi. Pidottautuu ja kolmas oli taivaan. Se mitä me suunniteltiin. Me voitaisiin joukolla ne laitit vittuun ja sen jälkeen keskitytään loppujoukkoon. Ei, nyt pysytään strategiassa. Sitten irrotetaan sieltä J-panttila. J-panttila lähtee kans kakkaseen. Joo, sitten lähtee. Siellä on kaikki. Siellä on 6. Kaikki. Kommunikoikaa.
Missä ne laitit on? Ampukaa joko täydessä hepassa, ampukaa niitä. Hyvältä näyttää sitten itse asiassa ainakin täältä katsottuna. Hyvä, vittu ne on paskan. Oi, no protection! Tuolla muun saa. Näyttää aika hyvältä kuulkaa. Nice try, motherfuckers! Oi! Menikö mulla telatrikki? Menikö vittu? I don't give a fuck! Mä myönnän, että mä pelästyin, mutta nyt mä osaan pelata. Vittu, jostain piikkusta kiitos. Ei vittu, mä ammuin ohi. Kill em all. Tässä on puoli minuuttia aikaa, ei ne voi kahdella enää käpätä mitenkään. Jos jää yksi vittu, niin rämmätäänkö? Rämmätään! No. Jos saadaan vähän hepaa, vähän hepaa sen. Yksi ampuu vielä siihen. Okei. Okay. Ai saatana. Hops. Kuka vittu ei kunnioittanut käskyä? Vittu nättiä oli, vittu. Hoho. Vähän mä pelästyin tuossa sitä, että toi vittu vaunujen nopeus oli vähän, että me kokoonpanoa voidaan jatkossa miettiä, että olisiko joku ensiapu nopee vaunu tohon ohon. Okei. Joo, mut mä ainakaan en toteellut, mä läksin valumaan varovasti sinne käppien kohtiin. Ja hyvä, hyvä. No se oli hyvä ennakointi, sanotaan niin. Hyvää sooloilua niin sanotusti. Niin, parasta mahdollista sooloilua. Vittu kun on nähti, koko tiimi vittu siellä, sinne ne lahdattiin. Eikö toiminutkin Taku? Eikö toiminutkin? Aukeella on hyvä paikalla olla. Joo, jep, jep. Oi saatana. 2-1, 2-1. Hetkonen, nyt me synnytään pohjoisesta, eli sehän on porkun pettämältä. Niin, eikö se ole niinku 3-1 sitten sen teorian mukaan? Mä otan scoutin jo, niin lyödään vähän, että mitä vittua teillä sitä niillä. Älä ota. Hei, tehdään noille mulkuille. Sulla on kaksi issi kolmosta ja mun issi kolmonen. Tehdään noille mulkuille. Kostaunen. Ei me, jos me voidaan voittaa, niin me voitetaan. Panttila, ota issi kolmonen ja piksi kans. Niin, Porkku sanoo nyt, että tehdään sama, mitä ne tekee meillä tossa tokassa matsissa. Porkun pettämätön, mutta munat turpeeseen. Eli ja otetaan haltuun tuo meidän päädy noin kartta, niin kuin ollaan aikaisemminkin noita mobiilitiimejä vastaan vedetty. Sä edelleenkin otat sen scoutin. Sä osaat käyttää sitä niin vitun hyvin. Sehän on ihan siis tämän strategian vaihtoehto. Joo, mutta siis just jos se, että jätetään se käppääminen väliin. Jäädään vaan vittu semmoisen defensiiviin, ettei mitään järkeä. Otetaan yksitellen nuo vittu huorat vittuun tuolta nuo. No koska en mä ilman hevejä lähde sieltä yksin vittu, se on aivan varma. Hell no. No, siis joo. Totta kai jos siellä on kaikki aukeilla, niin sitten me mennään niinku alkuperäisen suunnitelman mukaan, mutta jos siellä on niinku vaikka 4 vaunua aukeilla, niin sit poimitaan. Opera pormestari Valmo. Roger. Joo. Joo, se on ihan sama, minkä mä otan vittu. Kyllä ne on kaikki aina, tigeri kakkonen. No, otahan sit tigeri kakkonen. No otan. Niillä olis kans äsken tehnyt hyvää yksi tigeri kakkonen. Siellä vittu ne olis saanut hulldownia enemmän, mutta jep. IS3 on pelin paras vaunu, niin Lino, mitä Lino. Siinä? IS3 ottaa kaikki, oikeesti! Sama runko niille tähän asti. Jakipoi ottaa sitten ennen mua. No tää on Jaki nyt vaan. Raskaan vauhti.
Vai Tigeri kakkosen saa päättää, eli IS3. Ota. Joo, mulla tulee kutostieri. Mutta tota joo, ota Jaki, eikö se oo IS3 sitten, jos sä otat 8 tieri vastaan? Die, motherfucker. Eikö se oo niitten vuoro? Ei ku, ota nyt Jaki vai se vankkuu. Ota Jaki, joo, IS3. Nyt on silleen, what? Niille loppuu tieripisteet kesken, nyt what? Nyt tulee Ameksi. Eikö sieltä tuu se 5-4 laitti vielä perään, niin ota vaan Oni. Joo. Loading. Niissä on ihan hullu se fire-reitti. Se oli kyllä kiva ampua issejä, jotka on vittu aukeella. Kyllä. Voipi olla, että setä tänään kattelee uudestaan tän vittu playbackin ja vetää käteen tietokoneen edessä. Saattaa, tuo äsken oli kyllä perfect execution, mutta se oli kyllä vittu niin herkullista. Mä sanoin joo siinä alussa, että en tiedä, mutta täältä näyttää hyvältä vittu, kun joka laakin sinne. Joo, joo. Ja joka kuulon jälkeen mä vaihoin kohdata, tiedätkö, että tohon seuraava, joo, tohon minä, seuraava, minäkin, tohon seuraava. Sama. Jos joskus kommunikaatio ei pelaa, niin katsoo niitä HP:itä. Et jos jollain on täydet HP:t, niin sehän on automaattinen vasta. Kyllä, kyllä. Oi, oi. Sedällä ottaa eteen tällä hetkellä. Onni, niin. Olkaas valmiita pieksämään. Jättäisiin se pöysäkata kuolavalle sinne. Joo, mutta ei mennä kauhean pitkälle vielä tuonne putkeen. Kato, joo, mutta siis beissiltäkään, C-linjalle, ennen kuin me saadaan myös spotit sieltä. Mä sanoisin D3 maksimissaan, ehkä vähän kuin kuulla tuossa E:n häpyhuulilla, mutta ei mennä E:hen. Siis ihan vaan niinku, ihan sillä pikkasen niinku rivosti kosketaan siihen. Se lähtis tästä kirkolle. Sillä vähän 15 metriä. Joo, ei tästä mene mikään läpi tästä vaunusta, pörkele. Minä menen. Sillä oli jo sinne vittu pienimpään pelin karttaan. Näkö kantamaa löytyy? Joo. Tuohan se laitti ehjänä pois. Juu, ei se, että tää on pelin nopein vehjä siitä. Ne yrittää ilmeisesti käppäystä taas. Laite tulee sen verran vauhdilla. Haluaa scoutin pois. Ne ei saa mua näkyviin, mut mä oon taas. Eli mä jään jo oma vastuu, kuulkaa, mä jään sen verran tähän. No nyt tulee kaikki, nyt mä tuun pois. Kyllä. Hei, oottakaa ihan hetki. Jep. Menkää te niiden käpille, mutta loput kääntyy tästä keskiputkesta niiden selkään ja ei ku vitut. Meidän beissi. J-Panttila kotiin. Selvä. Mä saan kyllä teidät 3-2 sielläkin, mä tuon tuohon. Tuhun mikä kerkiän, saatana. No mä yritän. Hei, omppu jo tää ostamati. Sitten vaan katkaisette pari kertaa, niin meillä alkaa täyskoskematon käppi. Täyskoskematon käppi alkaa nyt. Toi raato tos takana. Käytetään sitä. Jos sieltä tulee se laitti, niin käytetään tätä. Menkö mä sen? Ottakaa mut sandwichi. Joo. Ei, me vittuun siitä tieltä. Minä? Just sinne. Hyvä. Noo. Joo, aggressiiv...
Otatte pari nollausta, niin yksi nollaus vielä, niin se on siinä. No niin, se oli siinä. Jes! Jos te haluatte käydä, niin se saa pitää. Porkun pettämätön all day, all long! Meni kaikki matsit, paitsi se yks vittu feilas, se oli vaan olis pitänyt vittu se kaup, mut me tiedetään ensi kerralla kun me ensikin otetaan se vitun pusku, niin siihen perään ei lähdetä hakeen taivattavaa vittu, otetaan se staattinen kaupunki siihen toiseksi. Joo, pittu, hyvä jätkät! Ai vittu, täällä oli hyvät matsit, hyvät Se selviää ihan kohta. Kato, kun siihen riippuu se, että kuinka paljon on niitä voitettuja puolesta ja kuinka paljon vastaa. Että se voi olla, että se sieltä pyörähtää jotenkin. Me nähdään se sitten, kun tulokset on päivitetty. Mutsis on päivitetty sieltä. Joo. Kiitoksia. Vittu. Kyllä, mutta hei, tää meni. Nähdään, meidän alkaa oikeesti vittu hioon. Nää hioutuu pikkuhiljaa, mutta vittu nyt on niinku, kyllä on aika hyvät kutinat Runebergistä. On. Ja, siis, kyllä. Ja vaikka nyt vähän kehun itseäni, olen ylpeä siitä, että mun takut on toiminut tähän mennessä. No, ei se väärin. Fuck you, Bob! Fuck you! Ai vittu, kyllä oli herkulliset matsit. Ja kuinka nopeasti me tehtiin toi, siis se ensimmäinen matsi ja tää, siis niinku vittu, mitä tää kesti, 2 minuuttia, win. Joo. Bitch! Pari sanaa tästä scoutista, siis tuossa kun mä pakenin sinne, jos ei uskonut loppuun asti, niin yksikään scoutti ei ole ikinä nähnyt, kun mä oon harjoitusmatsi tai tosimatsi ollut, niin ne ei ikinä näe mua sen jälkeen, kun mä oon mennyt, tässä on niin hyvä kamoflake-arvokin, että joo. Mä voin oikeasti jäädä tarvittaessa sinne meidän kättisonin kulmalle. Kattoo mitä scoutit, kuinka aggressiivisesti ne etenee, koska ne ei näe mua ikinä siellä enää. Tää vittu katoo sinne. Hei, Oni. No. Pistähän tota kolmiota ja kerro paljon sillä on toi stationary ja sitten moving concealment valuet. Niin joo, tuo tallisen. Niin. Ja jäi ihastelemaan tota score-ruutua. Mutta oli nää nyt mitä vaan, niin kuule, että tää on pelin nopein vaunu, sanon sen ennen. Mutta on sinne 64 mobility, niin oliko se mobility toinen? Stationary ja moving. Ei kun paina kolmiota, niin sä saat sen... 0.30. 0.30 molemmat. Joo. Jännä. Mitäs? Ei, mä oon ite kattelun noita ja tuolla on... Se vaihtelee. Laiteissa ne on aika usein samat. Toi 0.30 on jo tosi iso. Niin on, ja siis just niin kuin sanoin, että vihollisen scoutit ei ole ikinä nähnyt mua sen jälkeen, kun mä menen sieltä kartan yläreunaa takaisin. Esimerkiksi tuolla tapauksessa. Ne ei ole ikinä nähnyt mua. Arvaappas, millä laitteella on stationary 0.42? T54. Ei ole. Objekti 4.16. Oho. The ja fuck? Moving 0.25, eli toi on niinku stateilta. Meillä ei vittuilla. Ei, siis kyllä mä veikkasin ihan oikeesti. Serenity
No, se johtaa ihan ok-tyyppi, et en mä usko, että se on meitä vastaan, ja ei se halua jakaa noita taktiikoita eteenpäin. Et jos ne on niinku, no viimeiset 3 viikkoa pistänyt just ihan viestiä, että voittakaa ne paskat, tiekkö. Et kyllä me ollaan niinku tavallaan tämmönen inside-klaani. Ja tota. Ja, sori, mä keskeytän. Kiitos kaikille katsojille. Lopetan striimaamisen tähän vaihteeseen, mutta aloitan hetken päästä uuden sen takia, että saadaan logistiikkahommat toimimaan tietokoneella. Eli jos haluatte vielä katsoa meidän vammaisia pelaamisia, niin tervetuloa edelleenkin tälle kanavalle.